Kantaverkkoon liittymällä asiakas pääsee osaksi eurooppalaisia sähkömarkkinoita. Liittyminen on edullista ja sähkönsiirtovarmuus maailman huippuluokkaa. Toteutamme liitynnät kustannustehokkaasti sekä sovitussa aikataulussa tiiviissä yhteistyössä asiakkaidemme kanssa. Asiakas voi liittyä kantaverkkoon joko kytkinlaitos- tai voimajohtoliityntänä ja vastaa liittymisjohtonsa rakentamisesta. Fingrid puolestaan vastaa teknisistä järjestelyistä kytkinlaitoksellaan ja rakennuttaa tarvittaessa uuden kytkinlaitoksen. Voimajohtoliitynnällä tarkoitetaan kantaverkon voimajohtoon kytkinlaitteella liittyvää haarajohtoa tai sähköasemaa. Yhtenäiset tekniset ehdot varmistavat asiakkaille hyvänlaatuisen sähkön sekä toimintavarman liittymän. Takaamme sähkön siirtokyvyn liittymispisteissä.